Valtteri Kemiläinen, tänään neljäs välierä matsi edessä. Kuinka kiivas tämä joka toisen päivän pelitahti on ollut? No joo, kyllähän se sitten tässä rupeaa pikkuhiljaa tuntumaan, mutta ei tässä kevään peleissä, niin ei sitä sitten enää tuolla peliaikana huomaa, että väsyttäisi jotenkin erityisesti. Sanoit silloin, kun palasit sen pitkän loukkaantumisen jälkeen, että tässä on hyvin aikaa pistää keväälle mies täyteen kuntoon, niin nyt on isoja minuutteja ja tehojakin tullut hyvin, niin mikä on oma kondis tällä hetkellä? No ihan ok, että ei tässä nyt mitään erikoista vielä esitetty, mutta ihan plussapuoleinen playoff ollut. Viime pelissä ehkä jäi meille pikkasen vajaaksi suhteessa kahteen ensimmäisen peliä. Toki IFK paransi paljon peliä, niin minkälaisia asioita olette käynyt läpi viime matsista? No ei ihan hirveästi jääty sitä pohtimaan, että siirryttiin nopeasti eteenpäin ja tänään uusi peli ja uudet kujet, että oma peli pitää saada sille tasolle, missä se oli, niin kyllä mä uskon, että se riittää voittoa. Millaista peliä tänään Nordiksella sopii odottaa? Siinä on aika iso ero, onko illalla sarja tasan vai 3-1 meille? No joo, onhan siinä, että kyllä kaveri lyö varmasti kaiken siihen alkuun ja meidän pitää se pyrkiä kääntämään meidän edukseen, sitä kautta saa ehkä muutama maali siihen, niin kyllä mä uskon, että se siitä hoituu sitten. Ja vielä meidän pelistä muutama sellainen tärkeä teesi, millä tänään lyödään kaveri selkä seinää vasten. No kyllä se on tuo kaksinkamppailupelaaminen, että kaveri tulee tosiaan kovaa päälle ja sieltä pitää päästä luistelemalla pois alta ja sitä kautta iskee vastaan, että siinä on kaksi sääntöä.